No niin, nyt olisi Harjavallasta tämmönen Hällinkadulta 55-neliöinen kerrostalo, kaksio, penthouse, 3. kerros, ylin kerros, esittelyvideota. Ovesta kun tullaan sisälle, niin suoraan edessä on tämmönen vaatekomero, runsaasti hyllytilaa, vähän tankoa tuolla perällä ja niin on vähän naulakkoa ja hattuhyllyä. Täältä löytyy alkuperäisessä kunnossa oleva WC-suihkutila. Yleisilme aika siisti. Kaakelit hyvässä kunnossa. Ei ole mitään kosteusvaurioon viittaavaa. Ei ole halkeamia. Lattia muovimatto. Ajan henkeä laitettu. Täällä oli makkari. Täällä on seinät maalattu. Lattialistat näyttää olevan uudet. Lattiamateriaali on uusi. Kaappitilaa täälläkin runsaasti. 3 pitkää hyllyä. 3 pitkää kaappia ja täällä oli keittiö. Viimeisen päällä siisti keittiö tämäkin. Sitten oli olohuone. Pahoittelen vähän huonoa valaistusta. Mä oon täällä ilta-aikaa kuvaamassa, niin täällä ei ole asunnossa lamppujakaan, niin mutta koitetaan pärjätä näillä. Olohuone. Hyvän kokoinen olohuone. Täällä on pinnat laitettu selvästi uudet. Lattiat, seinät, lattialistat. Sitten täällä oli kotoisa pieni parveke. Näkymä etupihalle. Asukkaalla on lämmitystolppapaikka. Tuolla näkyy vähän leikkipuistoa ja urheilukenttää vieressä ja oikein tämmönen rauhallisen oloinen paikka. Sijainti on kyllä ehdottomasti hyvä. Kaikki palvelut, liikuntamahdollisuudet lähellä, kaupat, terveyskeskus, jäähalli, mitä vaan ihminen voi tarvita. Nyt olisi halvalla 11 400 Harjavallasta.